Nyt tsemppiä pojat! Nyt mehän kunnon kuvaa kuvaa. Nyt se on se maali. Nyt ei me missata. Helvekin anto tilaa. Kuvatkaa se maali. Oi että. Oi vielä. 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 Palaako se? Kysytystään vähän sinne. Oi. Oi se maailma, sillä ei pääse. Tässä onko lämpimää? Maailma, sillä ei pääse. Jos löi. Ei huomaa. No, mutta mä... Miks se on nuis? Yläparruus. Löi se parruus. Ei. En tiedä mihin se löi sen. No ei.